Kyllähän vakioautollakin ajaa, mutta sitä kun on tämmönen tunin 2-tonninen, niin sitä haluaa, että sen oma autonsa löytää sieltä parkkipaikalta, kun se menee. Ja on se kiva, kun se kiinnittää muutenkin huomiota. No mikä on niin tuninkin autolle semmoinen perusedellytys? No se on se madallus, mikä tehtiin jo tuossa viime jaksossa. Ja nyt meidän pitää sitten miettiä vähän lisää. Ja sehän tarkoittaa muun muassa niin kuin vanteiden laittamista, koska ne on kuitenkin se, mikä tekee siitä autosta oikeastaan semmoisen hieno. Ja mitä muuta me siihen tarvitaan, niin se on semmoisen kivan sävyyksen antaa sitten esimerkiksi nuo jarrusatulloiden maalaus, mikä me tehdään itse asiassa tänäänkin ihan ensimmäisenä tuossa. Ja katsotaanpa sitten lopuksi se, että täyttykö meidän tavoitteet, että tuliko siitä hieno, tuliko siitä semmonen, minkä löytää sitten itsekin sieltä parkista. Mulla on tuommoinen Foliotekin satsi tuossa ottamassa, Prestige Gold väriä. Me ei lähetä nyt sille punaiselle, mikä niinku tuntuisi hirmun luonnolliselta tuohon korin väriin mietittynä punaisiin satuloihin, mutta se on Tesla Performancen jarrusatulleiden väriin. Mä en halua replikaa tehdä. Sen takia pistetään vähän eri väristä sinne. Sitten, mikä voisi olla maailman turhin päivitysauto? Ja ehkä typerinkin. Spacerit tietysti. Eli spacerit pannaan sinne vaan raideväliä levittämään. No mitä se hyövyttää? Kaarelle tulloo rengas paremmin. Ja se on sitten paremman näköinen, ainakin minun mielestä, jonka takia ne sitten laitetaan. Ja mikä sitten on semmonen oikein viimeinen kruununjalokivi kesälle, kun laitetaan vähän niin kuin kesäminttiä autoon. No vanteet tietysti. Ja mulla on tuossa yksi satsi hyviä kesävanteita, mitkä minun mielestä käypi tuohon autoon tosi hyvin, niin pannaan ne sinne vielä paikalleen. Ja katsotaan sitten vähän sitä lopputulosta ihan lopuksi, mikä siellä on. Mutta tässä vaiheessa jo pistä vähän kommenttia mulle tästä videosta, niin tiedetään, että kiinnostaako teitä Tesla-matsku teitä ja tehdäänkö lisää. Mutta ensin se auto otetaan pirttiin ja ruvetaan töihin. Tää ihan äsken pesti autoja. Vähän aikaa tuossa pihalla. Aivan se. Tärkeintähän tässä on tietysti puhtaus. Tuommoisella teräsharjalla rapsuttelu kaikki irtolika pois, niin on kaikkein parasta. Sen jälkeen brake cleanerillä kunnon puhistukset, sitten vielä rätillä ja sitten vielä kertalla brake cleanerillä, että antaa kuivua sen nätin näköiseksi päästä maalaushomma. Meillä on tämmönen Folia teki maali, oikein hyvää värinen, ja me tehdään nyt puolet tästä, koska maalataan vaan nuo etuusatulat oikeaan sävyyn, niin jääpi sitten noille takasatuloillekin myöhemmin. Oli ruotana. Noin ikkäästi. Onpa hyvää väristä. Tuossa on nollat. Ei mitään hajua paljonko tää niinku painaa tää tavara, mutta tehdään vaikka. Tätä on 40 grammaa tuossa tätä, niin pannaan tätä 16 grammaa, silloin se on ohjeen mukaan. Tää vaaka nyt rupes vähän sekkoilemaan. Ei näytä hyvältä tämä homma. Sen verran panttiin tätä kovetetta korkit tiukasti kiinni ja sen jälkeen sitten ruvetaan sekoittamaan. Tää on aika lirua tää maali. Tää nyt vissiin pitää 2 kertaan maalata tämä. Tuosta sitä on vaan ruveta. Tää on vähän niinku vasaralakka. Että tuommoiseksi se jääpi. Toivotaan, että se toinen kerta sitten sanoo todellisuuden siitä. Jotenkin tuntuu, että voihan se olla, että 3. kerrankin joutuu. Kyllähän se tosiasia on, että tää on aika kärsivälliseen hommaan. Meillä on tuommoinen pikku pensseli, mikä tuli mukana, sillä nyt on vähän tehty, ja sitten tämmönen töpötin, mitä saa rautakaupasta, se oli meidän omaa keksintö. Sillä oli ihan hyvä ja helppo maalata sitten, sillä saatu maalinkin pysymään ehkä paremmin. Lopputuloksen kannalta niin 2-3 kertaa ei ehkä välttämättä riitä, vaan tuossa tullaan nyt 3 kertaa maalattu, ja tuommoista on tuo maali, vaikka mitenkä taiteella yrittäisi sitä tehdä, niin pinta jääpi aika epätasaisen näköiseksi. Sitten saapa nähdä sit minkälainen se täysin kuivana on, kun antaa se nyt asettua tuossa. Mutta ei kyllä äkkiseltään voi suositella tätä hommaa kenellekään. Ja jotain muuta, esimerkiksi spraymaalilla on sitten parempiakin olemassa. Kyllä ne ihan kivalta näyttää sitten kesävanteiden takia. Niin ja pitää vielä vannettaa tuo Brake Caliber sticker -osto siihen Tesla teksti.
Kun oltiin saatu etukaliberit maalattua hyvästi, niin siirryttiin taakse ja takaa sille ihan sama juttu kuin etuusillekin. Pikkusen ehkä vähemmällä työllä siinä selvisi. Ja lopputulos oli kyllä ihan oman silmän miellyttävä ennen kuin päästään sitä varsinaisesti spacerin laittoon. Tuosta kattoon tuo käpi, mikä on renkaan kyleen ja kaaren ulkoreunan välissä. Pistin passin pystyyn ja laittanut siihen sitten mittanaahan 27 milliä on tämä erotus tavallaan. Tuosta niin nyt siitä lähtee sitten 20 poikkeen, niin kyllä se tulloo makoosasti kaarelle tuo rengas sitten. Katsotaanpa vähän tästä kulmasta. Mutta onhan se turhaa, voi hyvältä vaata. Eestä oli 25 milliä samalla metodilla mitattuna suunnilleen tästä kohi kaarelle. Nythän minä käytän semmoista työkalua, minkä ostin joskus Motonetin Alelaarista. Helvetin kalli oloinen ja kallis muutenkin, mutta oli tyyli miinus 90%, olisiko ollut alennuksessa. Tämmönen. En ole koskaan aikaisemmin tarvinnut. Samalla kun taivastellaan minun pahkon teemallin työkalun toimivuutta, niin muistellaanpa vähän spacereista. Paksuus on tärkeä, eli paljon sä haluat sitä vannetta ulospäin, pulttijako, keskireikä ja minkälaiset mutterit siihen tullut. Sitten kunnon puhistusnavala, että se on varmasti puhasen ja paskaa väliin, lätty paikalleen, hyvä tiukka sovitus, siihen sitten kopsautettava vasaralla, että se on varmasti kohdillaan. Mutterit kannattaa pyöritellä ja keskitellä sille, että se varmasti asettuu oikeaan kohtaan, eikä varsinkaan jää vinnoon, koska sit se on vähän huono, jos pyörä on vinossa. Lopuksi sitten pannaan samaan momenttiin kuin pyörä, eli mulla tässä tapauksessa 175. Otetaanpa alas ja katsotaan miltä se näyttää. Jännittää suorastaan. Ei se vielä oikein ole asettunut Tää pikkusen painuu nyt alaspäin, kun tuolla käy ajamassa. Ehkä myös sen jälkeen tehdään vasta se todellinen analyysi siitä, mutta näyttää oikein hyvää. Sillä välin kun minä kamppeita käännän tuonne toiselle puolelle ja ruppeen töihin, niin otapa sinä tämä kanava seurantaa, niin näet tämmöistä matskua lisääkin. On kätevä, kyllä voimahauta. Etulättyjen laitossa tässä ei mitään sen ihmeellisempää ollut. M14 kierteet on puuteessa, ei muuta kuin mutterit paikalle. Huom spacerin omat mutterit, pyörämutterit ei välttämättä käy, joten kannattaa siitä asiasta pitää huolta. Spacerit on lähtökohtaisesti laittomat, niin tässäkin tapauksessa show-käyttöön myönnätä laitellaan paikalle vai mitä. Sitten vaan eestäkin momenttiin 175 newtonia kiinni ja sitten päästään pyörän laittoon ja ihailemaan lopputulosta. Olen erittäin tyytyväinen ja voin kertoa, että parkkipaikalta erottaa kyllä tämä auto, että meillä on vanteet asettu aika hyvin tänne kaareen, niin kuin oli tarkoituskin, että se madallus toimi, sitten se spaceri, niin kyllä se vaan aika paljon antoi siihen apuja. Katsotaanpa vähän vannetta tarkemmin, kun minä lupasin siitä spekseä, eli tämähän on Japan Racingin JR28, tää vanne. Minusta on oikein hyvän näköinen, sopii tähän korriin tosi hyvästi. 8,5 tuumaa leveä ja 20 tuumainen. ET vakiona 40. Ja nyt kun meillä on ne spacerit, niin eessähän meillä on silloin 25, koska siellä on se 25 lätkä eessä ja takana 20, eli ET on 20 sitten takana. Tästä jos katsotaan, niin tää asettuu kaareen aika hyvästi tää rengas. Ja tää on 235-35 kumi, Continentalin kumi. Pikku stretchi tulloo tähän, niin se aika kivasti menee tuonne kaareen sisälle tilanteessa, kun tilanteessa ei ole raapinut missään vaiheessa yhtään mihinkään, vaikka jos pyörätkin aika paljon käännetty ulospäin. Sitten jos katsotaan vähän sivusta vielä jarrussa tullaan, niin se aika hyvästi pomppaa nyt tuo kultainen tuolta esille, että mä oon siihenkin erittäin tyytyväinen verrattuna vaikka siihen punaiseen. Silloin se automatta olisi kyllä Tesla Performance replika tulisi mieleen. Ei sille vaan niinku maha mitään. Niin tuo kultainen pello on kyllä aika hyvin ja pikkudetailina löydettiin vielä tuommoiset tuohon. Niin on kyllä nyt niin turhaa hifistelyä, mutta semmoset siihen löytyy. Näissä renkaissa mulla ei oo nyt niitä Bluetooth
BLE-antureita, eli näitä rengaspainesensoreita. Se aiheuttaa pikkusen harmituksen siinä mielessä, koska nyt se auto ei tiedä paljon on rengaspaine, mutta ei se haittaa mitään. Kunhan itse tiedät, että siellä kumissa on ilmaa. Se pikkuvaroituksen antaa, mutta ei mitään muuta. Tarkoitus on laittaa heti BLE-anturit, kun löytyy kääpäset siihen paikalleen. Vaatii toki rengastystä. Tämmönen oli tämä projekti nyt tähän asti. Mitä tykkäät autosta, mitä tykkäät videosta, pistä kommentti, tilaus tulemaan. Nähdään seuraavassa jaksossa.